No niin. Onko sinulla lapsia, Nase? Joo. Do you have kids? Joo. Joo, puhu. Minulla on kaksi lapset. Kaksi lasta. Kaksi poikalasta. Okei. Mulla on kaksi lasta. Joo. Kaksi poikaa. Joo. Kyllä. Kaksi poikaa. Joo. Kuinka vanhoja ne on? How old are they? Minun iso Joo. poika on 17 vanha vuotta. Hyvä. Ja minun pienin poika on 14 vuotta vanha. Joo, kyllä. Mun vanhin lapsi on 17 vuotta. Joo, vanha, kyllä. Ja mun nuorin lapsi on 14 vuotta vanha. Kyllä. Hyvä. Entä Selin, onko sulla lapsia? Tervetuloa. Joo, kiitos. Ei, minulla ei ole lapsia. Hyvä. Joo. Mulla ei ole lapsia. Kyllä. Mutta haluatko, Selin? No en itse asiassa. Mä en halua lapsia. Okei. Joo. Hyvä. Mm-hmm. Entä kiitos, Selin. Entä Ahmed? Onko sulla lapsia? Ahmed? Ahmedilla ehkä mikki ei toimi. Will, onko sulla lapsia? Terve kaikkea. Moikka. Minulla ei ole lapsia, mutta minulla on koira. Koira? Koira. Okei. Joo, mulla on koira. Mulla ei ole lapsia, mutta mulla on koira. Haluatko sä lapsen? Haluaa. Joo. Miksi ei? Miksi ei? Kyllä, kiitos. Että Nurbek, onko sulla lapsia? Minulla ei ole lapsia. Enkä ole naimisissa. Joo. Ja mä haluan. Kuinka monta lasta sä haluat? 2, 5? Kaksi. Kaksi riittää. Two kaksi. Enough. Joo. Kyllä. Joo, kaksi riittää, kyllä. Kiitos, Nurbek. Ja minäpä kysyn vielä vaikka Navalelta. Naval, onko sulla lapsia? Ei ole. Ei ole. Haluatko? Joo. Joo. 2, 3, 4. En tiedä, ehkä 3. Joo, miksi? Mulla on 3, kyllä. Joo. Tosi kiva. On hauskaa kotona. Joo, kyllä. Hyvä, kiitos. Ja nyt tämä. Mikä se on? Kuka tietää? Who knows? What is it? Mikä se on tämä? Naval, Nusra, tervetuloa. Joo, pregnancy test. Suomeksi. Pregnancy, raskaus, okei. Raskaustesti. Hyvä, kiitos, kyllä. Raskaustesti. Joo, raskaustesti. Raskas. Ei raskas. Not difficult, it is easy. Joo, raskaus. It is love. Mitä? Rakasta. No. Raskaus, it is pregnancy. No love. Yes, first love, but then pregnancy. Joo. It's not about love now, it's pregnancy in English. Yes, raskaus.
raskaustesti. Okei. Mitä minä ostin kaupasta? Mitä mä ostin kaupasta? Mitä? Sinä ostit raskaustesti? Joo. Yhden. How to say right? Jos yksi. Mä ostin raskaus. Yhdistä. Joo. Kato, jos yksi. Joo, eli tämä plus n. Jos yksi. Raskaustestin. Hyvä. Joo, mä ostin. Mä ostin raskaustestin. Hyvä, kyllä. No se. Mä ostin raskaustestin. Okei. Kuuletteko minua? Joo, Ahmed, kyllä. Tervetuloa. Joo. Kiitos. Eli joo, koska olet, mä kuulen teitä, mutta, ja minä puhun näiden kanssa, mutta joo. Huomasin, että et kuuletta mua. Joo, nyt kyllä, nyt. Nyt mä kuulen sua. Joo. Joo. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Mä ostin raskaustestin ja tehdä, to do, to make. Mitä mä tein? Mä. Sinä teit. Joo. Tietä. Ei, Naval, kato. Sama sana. The same word. Sama. Mä tein raskaustestin. Okei. Ja mitä? 2-1-2. Positiivinen. Kyllä. Positiivinen. Joo. Positiivinen. Joo. Raskaustesti on? Positiivinen. Hyvä. Onne. Positiivinen. Joo. Mitä se tarkoittaa? Positiivinen raskaustesti. What does it mean? Sinulla on raskaus. Hyvä. Joo. Mä oon raskaana. I am pregnant. Joo. Mä oon raskaana. Joo. Entä Naval? Ootko sä raskaana nyt? Ei. Joo. Puhu, sano. Mä? Mä en raskaan. Joo, hyvä. Mä en ole raskaana. Joo. Mä en ole raskaana. I'm not pregnant. Joo. Okei. Tämä on positiivinen. 2- ja kuinka monta? Negatiivinen. Hyvä, Will. Kyllä. 1-. Joo. Negatiivinen tämä raskaustesti on negatiivinen. Negatiivinen. Kyllä. Mä en ole raskaana. Joo. Entä Nase? Oletko raskaana nyt? Ei. Ei ole. Joo, mä en ole raskaana, kyllä. Hyvä. Okei, mennään eteenpäin. Let's go ahead. Hyvä. Joo. Mitä sinä näet tässä kuvassa? Mä näen, että mä Ahmed. Mä oon raskaana. Joo. Hän on raskaana. Onko sun vaimo Ahmed nyt raskaana? Ei ole. Mutta ei ole. Ollut. Onko sulla lapsi? Ei ole. Ennen 3 vuotta oli raskaana, mutta tuli meillä on tytär. Joo. Eli onko teillä yksi lapsi? Joo, meillä on 1 tyttö, 2 vuotta ja 4 kuukautta. Joo. Okei. Okay. Haluatko lisää lapsia? Vähän, en tiedä vielä. Joo, kyllä. Hyvä. Joo, on töissä ja mä oon nyt opiskella.
Joo. Eli meillä on kiire, ei vielä. Joo. Kyllä, kyllä. Joo. Ja tämä nainen on raskaana. Joo. Eli viikko, kato, voi viikko, 7 päivä, viikko. Joo. Esimerkiksi voi olla 15 viikkoa tai 20 viikkoa. Eli raskaus on kestänyt it takes 5 weeks, it takes 7 weeks. Joo, raskaus on kestänyt esimerkiksi 40 viikkoa. Joo. Yli 9 kuukautta. Kyllä, kyllä, kyllä. Joo, ja kohta, mitä? 40 viikkoa kohta sun... Lapsi tulee. Lapsi tulee, kyllä. Vauva tulee. Joo. Joo. Kyllä. Lapsi syntyy. Joo. Onko tämä lapsi? Vauva. Onko tämä? Vauva. Vauva. Ei. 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 Ei vielä, se on mahassa. Ei vielä. Joo. Ei vielä. Ei. Joo. Eli jos on vatsassa, tämä on vatsa. Joo, stomach. Joo, no sanotaan niin, let's say like that, it's not very right, but still okay. Joo, tämä ei ole lapsi vielä, ei vauva, se on sikiö. Sikiö, joo. Lääkäri sanoo, hoitaja sanoo, joo, ei vauva, ei lapsi, sikiö tämä. Okei. Okay. Ymmärrättekö? Do you understand? Ei vauva, ei lapsi. Joo. Sikiö tämä. Joo. Mutta siitä tulee vauva. Joo. Mm. Tästä sikiöstä tulee vauva. Hyvä. Okei. Mä oon raskaana ja missä mä käyn? Mikä paikka? What is this place? Neuvottelu. Hyvä. Onko sairaalassa? Sairaalassa, joo. Se on äitiysneuvola. Neuvola, joo. Ehkä, maybe, ehkä joka kuukausi, every month. Joo. Nainen käy missä? Pitää mennä neuvolaan. Äitiysneuvolassa. Äitiysneuvolassa. Joo. Mä käyn äitiysneuvolassa. Miksi? Why? Joo, Ahmed. Eli anteeksi, onko syntyn jälkeen mitä käydään joka kuukaudessa? Ei. Mä oon raskaana. Joo. Ja mä käyn äitiysneuvolassa. Joo. Miksi? Eli katsotaan onko on lapsi mahassa, on kaikki ok. Ja... Onko kaikki hyvin? Joo. Onko kaikki ok? Kyllä. Kyllä. Joo. Ja kuuntelee tämä hoitaja. Jos tämä on hoitaja kuuntelee. Mitä? Etäni sano? Joo, eli sikiön sydän, heart, sydän lyö. Lyö. Joo, sydän lyö ja hoitaja kuuntelee ja onko kaikki hyvin. Okei, okay. Eli tämä paikka on äitiysneuvola. Joo, ja mä käyn äitiysneuvolassa joka kuukausi, ehkä, maybe, every month. Joo.
tai joka toinen kuukausi. Or maybe every second month, I'm not sure. Okei? Okay. Hyvä. Hyvä. Mitä vielä? Missä mä käyn? Eli äitiysneuvolassa, okei. Okay. Ja tämä paikka. Laboratorissa, sinä käyt laboratorissa. Tosi hyvä. Labrassa. Analyysi. Joo. Laboratorio, labra, bil. Joo, naval. Laboratorio tai labra. Labra. Joo. Mä käyn labrassa. Mä käyn labrassa. Miksi? Tämä. Mitä? Mitä tämä on? Se on verikoe. Joo, hyvä. Verta. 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 Blood. Verta. Joo. Mä käyn. Selin? Eli otetaan verta. Joo. Ja tutkimaan, mikä verta Joo. on. Joo. Hyvä. Selin, voisitko sanoa, missä mä käyn? Mä käyn veri. Verikokeessa. Hyvä. Joo. Mä käyn verikokeessa. Joo. Verikokeessa, eli tämä. Verikokeessa. Mitä tämä on? Ei ole verta. No blood. Vertsa. Se Joo. on. Vertsa. Puhekieltä. In spoken language, how to say? Puhekieltä, spoken language. How will you say? Virtsa, okei, okay, tai pissa. Pissa. Joo. Pissa. Kyllä. Pissa. Joo. Eli mä käyn antamassa, antaa, to give. Antamassa. Pissa. Pissa. Näytteen. Pissa tai virtsanäytteen. Joo. Minä käyn antamassa, antaa, to give. Joo. Okei? Okay? Joo. Käytkö sä, Will, joskus labrassa? Will? Joo, mä käyn verikokeessa. Verikokeessa, joo. Entä Naval, käytkö sä labrassa? Joo, käyn viime viikossa. Okay. Viime viikolla. Joo, viime viikolla. Viime viikolla mä kävin. Missä? Labrassa. Labrassa, joo. Verikokeessa vai? Verikoe? Blood test? Naval? Se oli passanäyte. Okei, okay, tämä. Joo. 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 Minä kävin. Mä kävin antamassa passanäytteen. Sano, Naval. Mä kävin antamassa passanäytteen. Hyvä. Onko kaikki hyvin? Joo, se oli hyvin. No niin, joo. Okei, okay, hyvä. Sä oot terve. Joo. Terve. Joo. Hyvä. Mennä eteenpäin. Okei. Okay. Mä oon raskaana. Missä mä käyn? Missä mä käyn? Äitiysneuvolassa. Ei ehkä ei äitiysneuvola, se voi olla sairaala, hospital now can be, ja sairaalassa, ja tämä. Tämä on ultraani. Hyvä, Anni, kiitos. Oletko Anni? Enni. Niin. Joo, kiitos, kyllä. Moitta. Ultra, moikka. Mä käyn ultras. Ootko sä raskaana nyt, Anni? En oo, en oo. Onko sulla lapsi? En oikeasti halua. Joo.
Et halua, okei. Okay. Onko lapsia? En oo. Ei oo, okei. Okay. Ei ole. Kyllä, ei oo vielä. No niin, mä oon raskaana ja mä käyn ultrassa. Mä käyn ultrassa. Mä käyn. Joo, miksi? Koska sä oot raskaana. Koska mä oon raskaana. Ja mitä tämä hoitaja, tai no ei, ehkä ei hoitaja, se on lääkäri tai kätilö. Lääkäri. Mitä lääkäri katsoo? Onko? Sikkö. Joo. Katsoo onko? Sikkö. Joo. Sitä sikiötä jo, onko kaikki hyvin? Hyvin. Joo, onko kaikki hyvin? Kyllä. Joo, hyvä. Mutta ultrassa sä käyt, vaikka sä et ole raskaana. Joo, Vil, ootko sä käynyt ultrassa joskus? Ei. Ultra? Maha kipeä esimerkiksi. Stomach is sick or ei? Koska joo. Onko hyvä? Mitä? Mä käyn ultrassa, koska onko hyvä? En ymmärrä, koska oliko maha kipeä? Vatsa kipeä, oliko? Ei? En ymmärrä. Okei. Okay. Do you speak English? No? Will? Yes, but a little bit. Okay. So your stomach was sick. No? No. Ultra. No? Just no. To check. Yes? Check. For checking. Check health. Check health. Okay. Onko kaikki hyvin? Mm-hmm. Joo, joo. Okei. Okay. Kyllä. Tutkimus. Niin kuin sä kävit tutkimuksessa, että onko kaikki hyvin. Joo, okei. Okay. Hyvä. Seuraava. Ultrassa ja mitä sitten? Mitä sitten? Mikä lapsi paikka? Joo. Mikä paikka? Ei ole äitiysneuvola. Sairaala. Ei ole labra. Sairaala, kyllä. Joo, synnytys. Synnytysosasto. Synnytysosasto. Vil. Synnytysosasto. Osasto. Joo, osasto. Synnytysosasto. Joo. Sairaala, hospital. Joo, ja sairaalassa on tämä synnytysosasto. Okei, ja kaksi sanaa, kaksi verbiä. Syntyä ja synnyttää. What is the difference? Mikä on ero? Mikä on ero? What is the difference between eli them? Syntyä on. Joo? Björn. Vauva syntyi, kyllä. Joo, ja äiti joo synnyttää lapsia, tai lapsen. Joo, vauva syntyi, past tense, imperfekti. Vauva syntyi, ja äiti, mitä äiti? Kuka? Naval? Synnytti. Hyvä, joo, äiti synnytti, joo, lapsen, vauvan. Joo, nyt Naval, lue. Voisitko lukea? Lue. Vauva. Syntyi. Joo. Ja äiti synnytti vauvan. Vauvan, joo. N. Miksi? Miksi tämä? Vauvan. Koska tämä on yksi vauva. Joo, joo, joo. Yksi vauva kokonaan
Joo, like all that baby, or not half or something. Yes, joo. Vauvan, kyllä, äiti synnytti. Ymmärrättekö tämän? Do you understand? What is the difference? Syntyä ja synnyttää. Joo, joo. Joo, hyvä. Kyllä. Eli esimerkiksi sinä, Bill, kuinka vanha olet nyt? Minä olen 23 vuotta vanha. 23, joo. Eli milloin sä synnyit? Talvilla marraskuussa. 23 vuotta sitten. 23 years ago. No, joo. No, no. Okei, vuosi, vuosi, year, vuosi. Vuosi. Joo, esimerkiksi minä olen syntynyt. Minä. Joo, mä synnyin vuonna 1988. Tämä. Joo, joo. Okei, okay, joo. Ja mitä tapahtui? Mä? Mä syntymäpaik. Mä syntyä. Synnyin. Anteeksi, joo, nyt. Mä synnyin. Mm-hmm. Joo, mä synnyin. Eli tämä, Will, tämä. Syntyä. Joo. Vauva syntyi, mä synnyin. Synnyin. Mm-hmm. Joo. Ei tämä. Ei tämä synnyttää. Äiti, kyllä, sinun äiti. Äiti synnytti. Synnytti, joo. Mutta sinä puhut, mä synnyin. Joo, mm-hmm. Mä synnyin, kyllä. Hyvä. Okei, okay. Entä sitten Noel? Joo. Joo. Sä synnyit milloin? Minä synnyin vuonna 1978. 78. Yeah. Joo. Joo. Kuinka vanha olet nyt? Nyt minä olen 43. 43 vuotta. Joo. Yeah. Joo. Eli sä synnyit 43 vuotta sitten. Kyllä. Joo. 43 years ago. Kyllä. Ja mitä äiti, sun äiti, mitä äiti teki? Mun äiti syntyin. Synnytti. Synnytin. Sinut. Minut jo. Joo, joo. Onko sulla siskoja? Joo, mulla on kaksi siskoa. Kaksi siskoa. Joo, entä veljä? Onko? Yksi veli. Joo, kaksi siskoa ja yksi veli. Two sisters and one brother. Joo, kaksi siskoa ja yksi veli. Kyllä. Joo, eli sun äiti synnytti 4 lasta. 4 lasta, joo. Joo, hyvä, kyllä. No niin, kiitos Noel. Entä tässä kuvassa tämä ja tämä? Vauva. Onko sikiö? Onko ei tämä? Ole. Ei. Anni, kuka se on? Poika. Poika vauva. Joo. Poika vauva. Mistä sinä tiedät? How do you know? Sininen. Hänellä on sininen vaatteet. Mä haluaisin sanoa. Joo. Hänellä on siniset vaatteet. Joo. On poika. Poika, vauva. Joo. Ja tämä? Tyttö. Tyttö. Tyttövauva. Tyttövauva. Joo. Tyttövauva. Mistä sinä tiedät? How do you know?
pink. Hänellä on pink hyvä. Kyllä. Vaaleanpunaiset. Kyllä. Vaaleanpunaiset tai pinkit vaatteet. Joo. Joo. Ja siniset vaatteet. Kyllä. Poikavauva, tyttövauva. Hyvä. Vauva tuli. Vauva syntyi. Mitä sinä puhut? Eli minulla syntyi vauva. Esimerkiksi tämä tyttövauva. Mitä sinä puhut minulle? Mulla on tyttär. Tai... kato. Okei, minä kirjoitan hetkinen. I will write. Minulle syntyi tyttövauva. Minä puhun. Pieni dialogi. Seniä puhun. Joo. Minulle syntyi tyttövauva. Viikko sitten. 1 week ago. Mitä sinä puhut minulle? Sinun reaktio. Onnea. No niin. Joo. Onnea. Onnea. To all family. Hyvä, kuulosta. Kuulosta hyvältä, kyllä. Paljon onneksi. Kuulosta. Noel ei. Paljon onnea, kyllä. Paljon onnea. Onnea, paljon onnea. Koko to all family. Koko perhe. Joo, koko. Kenelle? Koko perheelle. Äitiin ja isä. Koko perheelle. Koko perheelle. Joo, äiti ja isä. Paljon onnea kenelle? Äiti, isä. Äidille ja isälle. Äidille, isälle. Ja isälle. Joo, onnea äidille ja isälle. Kyllä. Joo, hyvä. Tämä on helppo. Tämä on. Vaihtoehto. Like easy variant what you can say. Joo. Niin. Okei. Okay. Onnea koko perheelle. Onnea äidille ja isälle. Kyllä. Okei. Okay. Ehkä tämän tunnin jälkeen sä haluat lapsen vauvan. Anni? Ei? Ei oikeastaan. Ei kiitos. Ei kiitos. Joo. Kyllä. Hyvä. Okei, okay. Onko teillä kysymyksiä minulle? Haluatko kysyä? Ei vielä. Mitä? Ei. Ei vielä. Ole. Ei ole. No sitten paljon kiitoksia. Joo. Oh, tämä on siinä, että tämä siis loppu. Joo. Me vähän opiskeltiin uusia sanoja. Joo. Uusia, like we studied just couple new words and because it is beginner level. Joo. Okei. Okay. Mutta nähdään ensi sunnuntaina ja kiitos paljon. Kiitos. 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 Moi moi. Nähdään. Moikka. Opettaja. Moi moi. Hei hei.